Noin, valmis. Mennäänkö nyt kotiin? Varmasti mennään. Anni tulee siskonsa kanssa hiihtomatkalta illalla. Kaivuri hakee heidät lentokentältä. Oi, mahtavaa! Oli niin Annia ikävä. Niin minullakin. Tai siis, toivon, että loma oli hyvä. No niin, Pete, nyt mentiin. Hyvä on, Hyrre. Mene sinä edellä. Kiitos, Kaivuri. Terve! Terve, Anni! Terve, Hyrre. Oliko teillä hauskaa? Oi, todella hauskaa. Hiihtäminen on tosi kivaa. Niin, kokeilisit sinäkin. Enpä sentään, Jenni. Hankalan näköistä. Sinä oppisit nopeasti. Niin on jo myöhä. Teitä varmaan väsyttää. Aivan. Matkailu on hauskaa, mutta kotia ei voita mikään. Hyvää yötä kaikille. Hyvää yötä. Kas niin, Vilpas. Minäkin menen nukkumaan. Tiesin, että jotain unohtui. Pete piti pyytää kattoa katsomaan. No jaa, tänään ei enää tehdä mitään. Hyvää yötä. Käperryhän mukavasti peittoosi. Tulee kylmä yö. Puuhala, Pete puhelimessa. Huomenta. Poltti tässä. Meillä on pulma. Lumikedos tukkii tien lähellä vanhaa siltaa. Voisitko sinä aurata tien auki? Totta kai, herra Pultti. Kiitoksia. Tiesin, että sinä kyllä autat. Eikö ole ihana päivä? Aivan mahtava. Mutta kuulin juuri, että bussit eivät kulje. Minun täytyy jäädä yöksi. Se sopii hyvin. Hei, kun on näin paljon lunta, voisimme yrittää saada tuon Petenkin suksille. Enpä oikein tiedä. Osuinpas! Odotapas, minäkin vielä osun. Huomenta! Hups, anteeksi, yritin puskua. Niin, nyt riittää leikki hetkeksi. Saimme Pultilta kiireisen työn. Pusku, ota sinä soraa. Minä laitan kaivurille auran. No niin, mitäs tänään tehdään? Rakennetaanko vai puretaanko jotain? Voisin auttaa. No, minulla olisi kyllä hieman paperitöitä. Voit auttaa niissä, jos tahdot. Paperitöitä. Selvä. Kiva. Hei, Pete. Voi, Pete. Miksi ihmeessä sinulla on tennismailat jalassa? Nyt ne saavat olla lumikengät, Jenni. Kuten Eskimoilla. Katso. Mitä eskimot ovat? Maapallon pohjoisin kansa, joka elää hyvin kylmillä alueilla. No, miksi heillä on tennismailat jalassa? Ei heillä olekaan. Heillä on lumikengät. Ne helpottavat kulkemista lumessa. Minulla ei ole lumikenkiä, joten käytän vanhoja tennismailoja. Ai, ymmärrän. Ehkä. Kuule, Pete, kokeilisit suksia. Pääsisit niillä paljon nopeammin. En, Jenni. Kyllä nämä ovat ihan hyvät. Selvä, porukka. Lähdetäänpä. Aurataanko? Tietenkin! Voi kamala sentään. Lumi painaa kattoa lisää. Paras soittaa Petelle heti. Puuhalan rakennusliike. Ai hei, isäntä. Aivan. No, Pete on nyt auraamassa, mutta minä voin tulla katsomaan. Hyvä on. Minä tulen ihan pian. Hei. Selvä. Minun pitää mennä Pickelsille. Olisipa kaivuri täällä auransa kanssa. Auran? Et sinä auraa tarvitse. Minulla on kuule paljon parempi ajatus. No, kaivuri. Työnnä sinä lumi pois tieltä. Selvä pyyhete. Pusku, tiestä tulee tosi liukas, joten levitä sinä runsaasti soraa. Selvä on. Nuo tukipilarit pitäisi uusia.
Pilarit! Mitä ne ovat? Ne ovat tukevia hirsiä, jotka tukevat kattorakenteita. Katsotaan. Kenet me tarvitsemmekaan? Sillä lailla kaikki lumimassat siirretty ja kulkumahdollisuus palautettu. Hienoa työtä. Nähdään taas. Näkemisiin. Pete Puuhala. Ai, hei Anni. Pilarit. Varikolla kyllä on. Selvä. Tuon Nossenkin. Selvä. Nähdään. Pete on tulossa. No hyvä. No, mitäs me tässä kylmässä seisoskellaan? Mennään sisään, niin minä laitan teetä. Kas! Mitäs tämä on? Sukset! Olen aina tahtonut hiihtää. Putte, oletko kunnossa? Mitä tapahtui? Anteeksi, isäntä. Se oli vahinko. No, kunhan olet kunnossa. Sinä kyllä pirstoit vilppaa kopin nyt. Tervehdys. Katso! Siinä on Eskimo Pete. Shh, Jenni. Hän kuulee. Mitä tällä tapahtuu? No, meillä on toinenkin pulma. Putte särki vilppaan kopin. Oi ei. Minulla ei ole sopivia tarvikkeita. Vilpas raukka. Odotahan nyt. Eskimoista mieleen. Minä sain hienon ajatuksen. Korjatkaa te kattoa, niin minä hoidan kyllä vilppaan kopin. Hieno homma, Pete. Ihan kuin uusi. Juhu! Hei te siellä! Tulkaa katsomaan! No, mitäs te sanotte? Jenni! Teit vilppaalle iglun! Wow! Se on hieno! Mikä iglu on? Se on eskimoiden rakentama erikoinen asumus. Sellainen, joka tehdään lumilohkareista. Niin, ja se on lämmin sisältä. Mene vain, vilpas. Se pitää siitä. Niinpä. Sääli, että se sulaa, kun sää muuttuu. Ei hätää, isäntä. Tehdään uusi koppi siiheksi. Kas niin, porukka. Lähdetään kotiin. Hei, Pete. Mitäs jos lainaisit Annin suksia? Niin hiihdetään yhdessä. En oikein tiedä, Jenni. Tai siis, millä Anni tulisi? Se suttaantuu. Minä tuon Annin. Jaa, niin. No, hyvä on sitten. Haa! Aivan mahtavaa! Epä olisi arvannut! Hyvä on, Nosse! Voit päästä irti!